Nyman. Lähdetäänpä katsomaan tätä Mazdaa ja nimenomaan alustaa. Jos katsotaan täältä edestä, niin muovia. Mitä me tällä voitetaan? No, tämä on ympäristöystävällinen ja kiven hakkaamia pystyy helposti korjaamaan. Eli tarkoittaa nyt sitä sitten, että jos tulee niitä kivenhakkaamia, koska tämä on muovia, niin tähän ei lähde kukkimaan vaan. Ei vaan se on helposti korjattavissa. Ja myöskin tämä muovi tietysti perustuu siihen, että autot suunnitellaan tänä päivänä sillä tavalla, että menee kierrätykseen suurin osa sitten, kun tämä auto joskus vanhenee. Jos katsotaan tätä Mazdan alatukivartta, niin tämähän on vanhoihin malleihin verrattuna huomattavasti pidempi. Ja tällä voitetaan määrättyjä asioita, esimerkiksi mitä? Kyllä, joustoliike pidenee ja sitä mukaan myös ajomukavuus paranee. Eli me saadaan tällä pitempi joustovara ja silloinhan pyörä pysyy paremmin maassa. Kyllä. No minkälainen tämä auto nyt sitten olisi mökkitiellä, ja se on vähän kivinen mökkitie, niin öljypohja ja tämä vaihdelaatikko näyttää olevan suht korkea. Eli kärsii kyllä, sitähän täältä löytyy metallisuojusta. Joo, kyllä. Katalysaattori, kolmitiemallinen. Mitäs, jos lähdetään katsomaan, että pääseekö tänne ruoste pesimään minnekään, niin ei taida olla oikein helppoa paikkaa ruostelle tässä autossa. Ei, tämä on erittäin hyvin suojattu, niin kuin koko kori muutenkin on. Joo, näyttää olevan tosi tukevaa tämä massa. Nyt ei lähdetä kyllä raaputtelemaan, mutta tukevaa ja pehmeitä, eli pitäisi pysymään tuolla alla aika kauan. Kyllä. Sitten katsotaan jarruputkia, polttoaineputkia, niin näähän on metallisia tässä, eli Kyllä. säilyvät myöskin. Ja siirrytään sitten taaksepäin, ja polttoainetankki tässä autossa on... Se on peltiä. Se on peltiä. Ja tämä myöskin hyvin suojattu. Ja sitten tässä on myöskin tällainen nähtävästi, tämä on kivisuoja sitten tämä pelti, joka on tässä tankin etuosassa. Ja myös lämmön suoja tälle pakoputkelle. Joo, totta kai tässähän menee pakoputki aika lähellä, niin se toimii myöskin samana lämmön suojana, mutta voisi myöskin näytellä, että se olisi suojamassa kiviä varten. Hyvä. Sitten tämä takapyörien tuenta ja ripustukset, aika pitkää rautaa. Eli tällä on myöskin tekemistä sitten näiden ajominaisuuksien kanssa. Kyllä, tämä on MacPherson tyyppinen takajousitus. Ja pitkillä tukivarsilla. Eli tälläkin on sitten tietysti vaikutettu näihin auton ajominaisuuksiin. Eli joustovara tällä pitenee ja MacPherson tyyppinen. Kyllä. Ja sitten tämä auton takaosa myöskin on muovia ja sitten varapyöräkotelo. Tässähän oli suuri osa tästä korista galvanisoitua, eli ruoste pitäisi pysyä pois tästä autosta. Kyllä, 90% on sinkittyä peltiä. Ensihuollon jälkeen öljynhuoltoväli 15 000 kilometriä ja ensimmäinen määräaikaishuolto 30 000 kilometriä. Ja katsotaan sitten tämän Familian konepelin alle. Tässä oli tosiaan 1,5 kone ja 2 yläpuolista nokkaaksilaa. Joo, kyllä. No jos ajatellaan tätä nyt huoltamisen kannalta, onko tämä auto huoltoystävällinen? Pääseekö täällä hyvin toimimaan? Kyllä tässä pääsee näihin tärkeisiin kohteisiin, pääsee suht mukavasti. Sitten tässä lukee diagnoosis. Eli onko tämä lääkäriauto vai mitä tämä diagnoosis on? Ei, vaan se on, me saadaan meidän testeriin, tai meidän testeri kytketään siihen ja saadaan tarkistettua ja testattua tämän auton elektroniikkaa. Tämä testeri toimii sillä tavalla, että se pystyy löytämään sieltä mahdolliset viat. Kertoo, mikä vika on ollut tai mikä virhe tässä autossa on ollut. Kyllä, ja rekisteröi mahdolliset viat ja mitä pystyy sitten lukemaan. Ja joo. Pystyy paikallistamaan sitten nämä viat. Tässähän on kyllä edistytty myöskin tässä ympäristöystävällisyydessä tai ympäristöajattelussa. Tässähän on peräti akustakin merkki, että ei roskiin, vaan kyllä. On tätä vähän vaarallisempaa ainetta, tällainen nakku. Tämä on aika kompaktin näköinen, mutta toimiva kokonaisuus. Näin lähdimme hakemaan tuntumaa uudesta Mazda Familiasta. Soralla ja epätasaisella pinnalla Mazda toimi miellyttävällä tavalla. Ja taipuihan Mazda mukavasti soralla kaarteeseen, vaikka vauhti oli hieman yläkanttiin.
Ja kaiken kaikkiaan Mazda oli tosi mukava hallita. Maantiellä mukava ajoasento, helppo ajettava, miellyttävä jousitus korostui epätasaisella tiellä. Ja ohitus moottoritiellä oli helppo juttu vääntävän moottorin ansiosta. Kaupunkiajossa Mazda oli ketterä. Ja vaihteet tuntuivat sopivilta ja kolmonenkin oli erittäin käyttökelpoinen vaihde huolimatta alhaisista nopeuksista. Ja näköväisyyttä uudessa Mazdassa riitti joka suuntaan. Ja hallintalaitteet mukavasti ja helposti sijoitettuna. Epätasainen kivikatukaan ei tuonut ohjaamaan mitään ylimääräisiä epämiellyttäviä ääniä. Ja alusta toimi muutenkin hyvin huolimatta röykyistä. Ja mitenkäs sitten taskuparkki? No taskuparkki sujui Mazdalla ilman minkäänlaisia ongelmia. Ja sitten tämän jälkeen kuulemme Annelin mietteet Mazdasta.